No niin, oikein mahtavaa päivää vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan uutta Polaris Ranger-videota. Nyt ollaan tässä mökkitien päädyssä ja tästä olisi kohta puolin tarkoitus jatkaa matkaa tonne päin ja tarkoitus ajella sen metsätien päähän ja ajaa vähän sinne mettään ja tehdä sinne nuotioon ja paistaa vähän makkaraa. Mä kyselin vähän katsojilta, että mitä konkreettista tällä Polariksella voisi tehdä, että niin kuin pystyisi täällä tekemään töitä tai mitä muuta vastaavaa, niin aloitellaan tää homma tällaisesta kevyestä aiheesta. Eli lähdetään paistaa makkaraa. Täällä mulla on lavalla, mulla on vähän polttopuita ja vähän sytykettä ja sitten vähän tuohta ja siellä on itse asiassa vielä Heinzin tomaattiketsuppi. Ne on siellä nurkassa ja tossa mulla on vielä kameraständi, saadaan vähän kuvattua materiaalia ja täällä on oikein premium quality tällainen makkaranpaistotikku. Eli seuraavaksi hypätään vaan Rangerin puikkoihin. Täytyy nyt vielä tässä kohin mainostaa, että keli on konehuollolta tosiaan Rangeri lainassa vielä toistaiseksi. Katsotaan mitä kaikkea täällä vielä keksitään, mutta nyt lähdetään paistamaan makkaraa. Eli siitä vaan ovi kiinni ja turvavyö täältä ja sitten kohtapuolelle startataan Polarista. Tosiaan täytyy nyt ensin esitellä, eli mulla on täällä Rainbowin sitruslimpparia ja on vähän tämmöstä HK:n gabanossi, salami cheddaria, vähän siellä paperia ja tulitikut ja kaiken näköistä. Mutta lähdetään ajamaan. Eli siitä vaan polle käyntiin. Noni, ja siellä on AVD eli neliveto päällä, päästään varmasti perille. Tosiaan mä silloin tein tän ensimmäisen ajovideon täällä mökkärillä. Mä huomasin, että äänenlaatu on paikoitelle aika huono. Ja mun piti ottaa edelleen mikrofoni mukaan. Tommonen nappimikki, minkä saat tuon kaulaan. Mutta arvatkaa muistinko. No en. Mutta kyllä mä vielä joku päivä opin. Mä nyt kokeilen vähän keksiä kaiken näköistä, että mitä täällä mökkärillä voisi tehdä. Eli jos sulla on joku idea tai toive, niin kerro ihmeessä kommenttiosiossa. Muun muassa peräkärryä olisi tarkoitus vetää täällä mökillä, täällä mökkärillä. Kokeillaan, että miten se homma hoituu. Kiinni koneesta ja katsotaan mihin me päädyttiin. Juu. Siinähän se nyt on. Vähän ehkä kallellaan, mutta no. Sitten täytyis vaan ottaa tarvikkeet tätä lavalta. Eli se on vähän isompaa klapia ja vähän pienempää. Ja nyt aletaan rakentaa nuotiota tänne. Ja se täytyy pitää mielessä, että jos on metsäpalovaroitus, niin ei saa nuotiot tehdä, mutta näin marraskuussa siitä ei ole huolta. Ja toinen juttu, mikä pitää mielessä on se, että toisten maille ei saa ilman lupaa tehdä nuotiota. Mutta koska nämä on mun suvun maita, niin täällä on lupa tehdä nuotio. Eli mä en ole mikään partiolainen, mutta oon mä näitä joskus kyhännyt, niin kokeillaan nyt vähän, että minkälainen setti me saatais tästä rakennettua. Laitetaan noita puita vaikka noin, sit pistetään tätä suhteellisen kuivaa kaarnaa. On tää ehkä vähän kosteita, mutta kyllä kaarna aina palaa hyvin. Tää on sitäkin vähän tonne väleihin ja kokeillaan kohta, että mitenkä se syttyy siitä. Tää on tosiaan Juhiksen luontovideot. Sitten täytyy tosiaan hankkia täältä tulitikut, ne on. Ja tosiaan tällä hetkellä ollaan Keski-Suomessa Keuruulla, eli luontevaa on käyttää sytykkeenä vanhaa keskisuomalaista. Otetaan siitä nyt pala paperia tonne ja katsotaan saadaanko yhdellä tulitikulla syttymään. Ei polteta hanskaa. Eli nyt on tosiaan tää nuotio ihan hyvällä mallilla. Kyllä sitä on saanut aika kauan tässä polttaa, että oli sen verran isoa puuta, mutta nyt se alkaa pikkuhiljaa vähän rauhoittumaan. Että vieläkin pitäisi ottaa hetki, että tulisi kunnon hiilos, mutta ei täällä viitti ihan koko päivää venäällä, että kohta tulee jo pimeätä. Kyllä siellä nyt makkarat jo paistaa, kun ei ole enää isoa liekkiä. Seuraavaksi esiteltäisiin vähän varusteita, eli mulla on täällä tämmönen tosi high quality, hieman pintaruosteessa oleva makkaranpaistotikku, joka on nyt lämmitelty tuossa nuotiolla. Sitten on vähän paperia ja tosiaan juomaksi täällä on tämmöstä Rainbowin sitrusta, se on hyvä ja
tomaattiketsuppia Heinzin valmistamaa. Tää on niinku must have tuote. Ja Kapan Ossin salami cheddar. Tää on ehdottomasti mun lemppari. Eli jos HK on edustaja kattoo videota, niin mulle saa lähettää laatikollisen Kapan Ossia. Ja jälkiruoksi totta kai on nyt piparia, koska joulu on tässä aika lailla ajankohtainen asia. Noin. Noin päin se voisi olla. Eli aletaan sitä tossa paistaa, nostetaan noin loput vähän syrjää. Ja ei paisteta ihan tuossa liekissä, vaan paistetaan vähän tuolla, missä olisi vähän tuommoista pienimuotoista hiillosta. Niin kyllä se siellä sitten kypsyy. Siitä on hetki, kun mä oon viimeksi nuotioon kyhännyt ja tää nyt ei suoraan sanoen ollut mikään kauhea menestys, mutta kyllä se makkara siinäkin paistaa. Eli no niin, siellä olisi nyt se makkara paistunut. Kattokaas kuin herkullinen, ai että. Vähän se ritisee oikein. Kyllä makkara on niin tämmönen perinteinen suomalainen mettäsafka ja kyllä täällä ulkoilmassa, kun sellainen puoli tuntia lämmittelee nuotioon, niin kyllähän täällä nälkä tulee. Ja vähän kun lyödään siihen Heinzin tomaattiketsuppia päälle, niin morjes. Sit vaan syödään. Oi että. Tää on kyllä niin hyvä tää salami cheddar. Tässä on makua. Nyt on tosiaan ensimmäinen tämmönen käyttötesti tehty Polariksella. Eli kyllä, jos Polariksella haluaa ajaa keskelle mettää ja paistaa makkaraa, niin se onnistuu. Sinne se vaan. Hävis makkara. Huhhuh. Kyllähän tossa olisi vielä kolme lisää, mutta ei mulla nyt ihan kauhean nälkä ole. Toi täytti aika hyvin. Mutta toi maku oli kyllä aivan täydellinen. Otetaan tästä pieni huikka ja sitten varmaan siirrytään jälkiruuan kimppuun. Eli nyt syödään tätä perinteistä jouluun liittyvää jälkiruokaa, eli pipareita. Jotkut varmasti kyseenalaistaa, että mitä ihmettä, että mä oon 18-vuotias, mä ajan jollain koppimönkkärillä, harrastan makkaran paistamista. Mutta ei, siis tää on niinku... Sopii kyllä kaiken ikäisille, että suosittelen. Eli etitte laillisen paikan käydä tekemään nuotioon ja sitten menette vähän kavereen kanssa poistamaan makkaraa, niin se on aivan mahtavaa. Mä varmaan siivoon nää sotkuni tästä, kerään tosta tavarat kyytiin ja sammuttelen nuotioon ja sit jatketaankin Polariksella varmaan matkaa, eli lähdetään takas mökille nyt kun on vatsa täynnä. Se oli tosiaankin sit sellainen makkaranpaistoreissu. Nyt täytyis tosiaan enää viedä vaan noin ylijääneet ruuat takas mökin kaappiin. Suosittelen tosiaan kaikille tätä makkaranpaistoharrastusta, että on kyllä mukavaa ja rentouttavaa hommaa. Eli kunhan on paikka, missä saa käydä luvan kanssa tekemään nuotion, niin sinne vaan makkaroiden kanssa. Ja kavereitakin saa ottaa mukaan, niin homma on entistä hauskempaa. Mut juu, tää videos tässä. Palataan joku päivä asiaan. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitti, hei!